Tänään kuvataan. Musta tuntuu, että ei sovi yhteen. Ja nyt mä en tiedä, onko mä enää tarkka. Tää on paljon parempi. Moikka! Ja tänään on viimeisen vlogiputken vuoro. Mä en tajua, miten mä oon pystynyt tähän. Musta tuntuu koko ajan, että mä luovutan. Mut tässä me ollaan tän viimeisen videon kanssa niinku... Oh my god! Ja mä kysyn teiltä, että onko teillä toiveita viimeiseen videoon. Niin sieltä tuli heti, että 10 parasta kommenttia. Joten... 10 parasta kommenttia, osa 3. Eiköhän se tehdä tänään. Ja pakko sanoa, että nää ei oo parhausjärjestyksessä, näitä on yli 10 ja nää on vaan niinku, luen vaan kommentteja oikeastaan. Sulla on poikaystävä, näin sut pussailemassa. Musta tuntuu, että sä oot erehtynyt henkilöstä. No. Missä sun isä oli? No äsken, kun se puhutaan nyt niinku imperfektissä, että oli, niin äsken se oli tossa, kun se tuli hakemaan. Juu. Pistithuoneet on aina tyylikkäitä ja iMac on törkeen cool. Kiitos sinulle, Alexi... Alexil being speaking German. Kiitos sinulle. Ja joo, iMac on törkeen cool ja siistit huoneet on tyylikkäitä. Mieluummin siisti kuin sotkune. Tee 10 parasta kommentta. Sulkeissa Venla. No terve Venla Tuomas Tolonen käyttäjältä. Tässä ollaan, mut mulla ei oo 10 kommenttia, eikä ne oo 10 parasta kommenttia, joten... Sori, en nyt tee ihan 10 parasta kommenta. Olin 76. dislikettäjä. Siis aivan mahtavaa! Siis... Mulla ei nyt oo sulle palkintoa, mutta niinku onnea! Siis... Mä oon niin ylpeä. Vitsit, Pinja yrittää olla paras. Piste. Kitty Movie LPS. Onko se jotenkin sekasi? Mä en yritä olla paras. Mä oon paras. Kuvasitko tän kameralla? Mä en ole ihan varma, kuvasitko tän kameralla. Mä kuvasin tällä. Oota, mä näytän teille. Mä kuvasin tämmöselle. Tän nimi on juomapullo EOS 78. Tässä on tämmönen... Tässä on kyllä objektiivi, mikä tuli tän mukana, mut siis siinä on se objektiivi. Ja sit tässä on ihan tämmönen hyvä runko. Täällä on hyvä vlogata, kun on niinku näin. Ja sit siinä sisällä pystyy laittamaan myös vettä. Sen takia tän nimi on juomapullo. Joku EOS, jotain sinne päin. Hyi, toi on hirveä toi pöytä! Mä tiedän. Älä loukkaannu. Mä tiedän, että se sattuu, mut... Et sä oikeesti rumaa. Se on vaan kateellinen susta. Mikä pikku ämmä täällä tubes pyörii? Moikka, mä oon Pinja. Mä oon tämmönen pikku ämmä, kuka pyörii täällä YouTubessa. Teen ihan perusvideoita. Vähän kaikenlaista. Pelivideokin tullu ulos ja kaikkea. Terve vaan, Mr. Mars. Mallov 666. Aika tylsä. Sori, Onerva. Reinola, olipa vaikea nimi lausua, mutta... Sä oot nyt tylsempi kyllä. Oin, just junas tulos Thaimaasta. Ensinnäkin tää kirjoitustapa. Mä tiedän, että toi I on varmaan kirjoitusvirhe, mut... On just junas tulos Thaimaasta. Siis niinku,
mahdollisimman paljon lyhennetty tosta. Mutta tota, miten sä Thaimaasta oot junalla tulossa? Thaimaasta tulossa junalla. Okei, mäkään en osaa enää puhua. Mutta ensinnäkin, sä oot tulossa junalla Thaimaasta. Onko se niinku edes mahdollista? Pelkään kuollakseni käärmeitä. Käärmeitä on joka puolella. Tähän lopetetaan vlogipotki. Mä oon nyt kuin semmonen heilottelija tänään. Heilutaan vähän päätä sinne. Heilta päätäsi vasemmalle, oikealle, vasemmalle, oikealle, vasemmalle. Kommentoi tonne alas, että mikä oli sun lemppari vlogipotki-jakso. Ja kerro myös kommentteihin, katsotko kaikki jaksot. Me nähdään ensi videossa, joka ei tule huomenna, vaan se tulee joskus. Se olisi